No joo, tota, hirveästi ei tule tehtyä mitään sen ihmeempi tuotetestauksia tai arvosteluvideoita, mutta nyt tuli sen verran mielenkiintoinen laite hommattu, että mä ajattelin, että pitää vähän hehkuttaa muillekin. Että mulla rupesi toi 75 rupesi hiilet oli vaan vähän loppu taas ja sitten oli virtajohto vähän jo ehtoo puolella, no ne mä nyt sain fiksattua, mutta sitten mä aloin katselemaan, kun rupesilta tuli se uusi akukäyttöinen 3-tuumainen kone kanssa. Mä nyt muistan sitä mallin nimeä, mutta laitetaan se vaikka tohon johonkin. Ja mä sitten mä ajattelin, että mä otan sen niinku, mulla on nyt kumminkin toi Flexin PXC 80, millä voi ajaa tuumasella, 2-tuumasella ja 3-tuumasella. Ihan mielettömän hyvä kone. Sitten mulla on se Rupesin Hybrid Nano, millä mä yleensä ajan sitten kans tuumasta ja 2 tuumasta. Ja sekin on niinku erittäin hyvä ja niin se on just mukava se akkukäyttöisyys, niin sä et kumminkaan koko autoa niillä tee, niin sä pääset niillä kumminkin aika pitkälle 2 akkua vaihtelemalla, niin pääsee niinku touhumaan niillä. No mä katsoin sitä Rupesia ja muutamia arvostelua luin ja siinä oli ihan positiivista kommenttia oli, mutta sitten mä satuin ihan sattumat kävin tuossa automaalikaupassa Hyvinkäällä, SP Automaalit, sen verran pitää hehkuttaa, ei ole millään lailla maksettu mainos, mutta hyvä paikka kaikin puolin, mistä tulee aina välillä käytyy tarvikkeet hakemassa no niillä oli sitten siinä pöydällä just sattu olemaan niin Mirkan 3-tuumainen akkukone ja niillä oli semmonen niinku rotariversio. Ja mä sitä sit pikkusen kokeilin siinä ja se tuntui käteen sika hyvältä. Ihan mielettömän hiljainen ja voimaa ihan älyttömästi. Ja sit mä kysyin vaan sitten siitä myyjältä, että eihän noit vaan niinku epäkeskona sattuisi löytymään samanlaista. Niin totta kai löytyy, oli tilaustuote. Ja mä sit sanoin, että ei mitään muuta kuin pannaan tilaukseen. Ei siinä mitään, just pakettina, että on 2 akkua ja laturi ja sitten itse laite. No ei siinä mennyt pari päivää, niin kone saapui ja mä en viittinyt siitä heti mitään semmoista niinku ensivaikutelmavideoa tehdä, vaan nyt on periaatteessa pari autoa nyt kiiloteltu tällä. Tää on nyt itse asiassa olisiko 3 autoa on tehty jo tällä. Ja ihan käsittämätön laite. Ihan käsittämätön laite. Pikkusen ehkä hintavampi kuin se Rupesin akkukone. Mutta mä en ole sitä Rupesin akkukonetta testannut, mutta mä oon vierestä nähnyt kun sitä käytetään ja mä oon vierestä kuullut kun sitä käytetään. Niin siinä on hyvin se niin kuin rupesimainen helinä ja sirinä, mitä niissä on kaikissa siinä koneistossa kuuluu aina semmoinen niin aika ominainen ääni niissä kaikissa rupesissa. Se on niissä akkuvehkeissä ihan sama, myös tuossa Hybrid Nanossa on, niin kuin mä en tiedä, se jotenkin siihen mekaniikkaan liittyy, mutta niin mua ei ikinä se nyt niin paljon kiinnosta, mutta se joka tapauksessa ja sitten siinä akun kesto on ihan ok, mutta tähän verrattuna ei niin hyvä. Ja tää on 12 millin heitolla epäkesko ja mä oon nyt niinku vieressä verrannut tohon Rupesin LHR 75 E:hen elikkä tohon piuhalliseen 3-tuumaseen mikä mulla tossa on. Ja mä luulen, että tuo Rupesi saa olla tästä eteenpäin aika rauhassa tossa, että se saa tohon hyllyyn varmaan jäädä odottelee sit jotain hätätapauksia, mutta siis käyttäjäkokemuksena en muista, että olisi ollut ikinä mitään vastaavaa. Tässä on niinku ruutia ihan järjetön määrä. Tässä on tavallaan vähän liikaakin voimaa, että mä ajelen tällä ykkösellä, tässä on 7 pykälää, te voitte kaikki kaivaa. Tää on Rupesin Arob B-malli, Mirkan Arob B. Ja niin te löydätte kaikki tekniset tiedot netistä, voitte käydä vaikka siellä SP Automaalit sivulla katsomassa, niillä on mun mielestä tästä omat datat siellä, mutta
Mutta mä joka tapauksessa ihan omilla fyrkillä sitä ostin mutta niin hyvä laite, että mun on niinku ihan pakko hehkuttaa tätä, koska moni varmaan on vähän samassa vaiheessa, että alkaa niinku olemaan se akkukoneen hankkiminen ajankohtaista ehkä tässä koko luokassa ainakin, ellei ole jo hankkinutkin. Ja tää on pikkusen tosiaan kalliimpi kuin rupesi, että olisikohan niinku siinä kitissä justiin, missä on 2 akkua ja laturi, niin olisiko siis niinku 100 pintaa suunnilleen hintaero. Nää ei ole halpoja kumpikaan, tää on mun mielestä 750 on tää laite, mutta jos yhtään enempää tekee ja käyttäjäkokemuksella on niinku jotain arvoa, niin se 100 on aika nopeasti niinku tavallaan taputeltu pois siitä. Tää on ihan käsittämätön. Siis tosiaan niin voima on ihan älyttömästi. Mä en tiedä millä lailla tää niin on saatu vähän eri lailla tehtyä tää epäkesko tässä, koska tää ei niin tavallaan niin hyydy ollenkaan. Tai hyytyy tääkin, mutta niin esimerkiksi mä vaan niin rupesin 75 ja tän vierekkäin samanlaista jotain kohtaa, missä on pieni tommonen korimuoto, että se vähän niin lepää tavallaan molemmista päistä toi laikka. Niin rupesihan hyytyy niin todella nopeasti. Eli silloin kun sä joudut niin alkaa hakea siihen niin erilaisia kohtia, että missä sä saat niin tavallaan liikkeen pysymään ja pyörimiset ja kaikki. Tää vetää ihan niin kylmästi vaan läpi siitä. Ja ihan mielettömän tehokas. Ihan mielettömän, että niin jos niin lähtee tuosta 4 ylöspäin käyttää näitä, niin mun mielestä se oli tosiaan 7 pykälää, niin jos niitä niin rupeaa niin käyttää niitä, niin laikat sulaa aika nopeasti, niin lentelee pitkin talliin sitten, että niille ei, mä en tiedä. Tää on ilmeisesti niinku, tämähän ei ole mikään uusi kone enää, tää on jo muutaman vuoden ollut markkinoilla, mutta ilmeisesti Mirkan markkinointi on niinku, tavallaan niinku suunnannut tän tonne niinku korikorjaamopuolelle, automaalaamoihin, niinku roskan poistoja ja semmosia. Mutta mun mielestä tää on niinku aivan niinku käsittämätön laite tuohon auton kiilottamiseen. Ihan käsittämätön laite. Tää osuu niinku käteen ihan mielettömän hyvin. Sä saat kahdella kädellä tästä niinku hyvin otteen. Tää on hemmetin helppo kontrolloida. Ja akku kestää semmonen 35-40 minuuttia varmaan niinku tehokasta työaikaa koko ajan. Sitten sulla on toinen akku laturissa, se kerkee aina lataa sen ennen kuin tää hyytyy. Eli periaatteessa sun ei tarvii niinku olla siitä huolissa ollenkaan. Ja yksi mikä tässä on niinku ihan käsittämätön, että mä en tiedä miltä tää kuulostaa kamerassa, mutta pannaan käyntiin. Eli mun ei tarvii mun puhetta sen ihmeemmin rupea korottamaan, kaikki ääni kuuluu. Tää ei pidä, ja mitä kovempaa mä tän laitan, niin se tavallaan se ääni tasoittuu varsinkin laikan kanssa, kun sä painat sitä koria vasten. Mut nyt on ykkösellä, mun ei tarvii huutaa, tää varmasti kuuluu siihen edelleenkin ihan hyvin siihen mikkiin. Ja ihan mieletön laite. Sitten se sammuu saman tien, se jää siihen pyörimään. Ja tää on silleen aika hefti tämmönen hyvä kädessä tämmönen kunnon jämpti paketti, että ei ole mikään leluhelistin, että tässä on kumminkin pikkusen voimaa ja painoa kanssa. Niitä ei tunnu sillä lailla lelulta, mutta tämmönen nopea video ihan vaan, en tiedä minkä takia, mutta mä ajattelin, että moni varmaan haluaa tai on just siinä samassa tilanteessa vähän miettinyt nyt näitä 3-tuumaisia tohon akkuversioiksi kanssa, niin jos jotain kiinnostaa, niin suosittelen ihan pirusti, ja jos on jossain täällä päin, niin saa tulla kokeilemaan ehdottomasti, että tämä ei ole mikään myynti-ilmoitus vaan, tai kenenkään, mä en ole mitään myymässä kenellekään, vaan ihan vaan, että haluan jakaa tämmöistä käyttäjäkokemusta niille, ketä sitä ehkä eniten tarvitsee sitten, et mulla ei ainakaan yhtään ollut nyt sitä ikävä, sitä rupesi, ettei tullut ostettua sitä sitten, vaikka mullakin on rupesi kaikki periaatteessa ollut aina, niin hyppy tähän Mirkaan ei ollut mulla ainakaan mikään ongelma, että nyt siinä on oma akku ja omat akut ja laturi, mutta nyt kun tähän Mirkaan lähti, niin mä toivon, että näiltä tulee tommonen joku 15 millin heitolla oleva
125 millisellä tallalla oleva kone vielä tällä samalla tavalla koneistolla, niin sit mä oon jossain korkeammalla taivaassa sitten, että niin, tämmöisiä nämä saisi olla kaikki nämä vehkeet. Mutta ei mitään, toivottavasti sitten nyt joku saa jonkunnäköistä intoa ja kipinää, niin käykää tsekkaamassa. Mirka Arop B on malli ja tää on epäkesko. Sitä saa rotskuna, niin kuin mä sanoin, että mä ekana testasin rotskua, mutta mulla on kumminkin aina käyttö enemmän melkein tälle epäkeskolle, että on monikäyttöisempi. Ja sekin vielä, ajatelkaa miten helppo käydä esimerkiksi tuosta, otat tän tuosta hyllystä vaan ja käyt kiilottaa tuossa ulkona ajovalot jonkun asiakkaan autosta vai omasta autosta. Tai joku pikkujuttu. Niin tai jos sä käyt jossain, niin sä voit ottaa tämän messiin, täällä tekee isommankin alueen aika nopeasti. Et niinku, ihan käsittämättömän hyvä laite. Et kannattaa tutustua, jos on yhtään tarvetta tällä hetkellä tämmöiseen, niin suosittelen tutustua ja katsoa, jos tästä sattuisi löytyy itsellekin semmoinen kone sitten, mitä kannattaa hommaa ja satsaa siihen vähän fyrkkaa sitten, mutta ainakin käyttäjäkokemuksena niin ehdottomasti paras laite tähän asti, mitä mulla on ollut. Mutta ei mitään, thanks kaikille ja niin hyvää kesän jatkoa.